Okei, kello on nyt tasan puoli kolme. Oikein paljon tervetuloa siis kaikille kuuntelemaan luentoa kautta ohjelmaa Jakakaamme kohtalon hedelmä, Mavaru Pingvinramin symbolit ja metaforat. Ja ensinnäkin kiitos teille kaikille, että teitä on täällä näin paljon, ettekä ole esimerkiksi menneet cosplay-kilpailua katsomaan, vaan olette tulleet tänne. Arvostan tätä ihan tosi paljon. Ja sanon tässä nyt aluksi pari sanaa ihan itsestäni, että tiedätte, kuka täällä hölisee. Eli mun nimi siis tosiaan on Anna Rantasila ja hoidan täällä Desukonissa tämän ohjelman lisäksi tiedotusvastaavan hommia. Että juurikin äsken Etelä-Suomen Sanomien toimittaja soitti, että moi, voidaanko me vielä tulla tänne tekemään teistä juttua. Ja sanoin, että soittakaa mulle 1,5 tunnin päästä uudestaan, mulla on nyt vähän kiire. Ja mä oon aikaisemmin ollut Desukoneissa puhumassa muun muassa naisista animessa, suomalaisen animeskenen mediakuvasta ja kaikesta muusta ollut eri paneeleissa ja näin. Ja mä oon päivätyössäni toimittaja, mä oon tällä hetkellä Turun Sanomissa kulttuuritoimituksessa hommissa. Ja tykkään pinguista yllättäen ja kuuteista ja pöllöistä. Ja tosiaan, niin kuin jo sanoin, niin mä tykkään myös hyvin paljon siitä, että kaikki teitte niin kuin käskin ja laitoitte kännykkänne äänettömälle, koska se tosiaan on ihan sikanoloa. Ja saa kuvata, saa kysyä, mutta tässä on sen verran paljon asiaa, että mä toivon, että meillä niin kuin jäisi vielä tuonne luennon loppuun aikaa keskustelua, että otetaan ne kysymykset sitten sinne loppuun vasta, jos suinkin muistatte. Ja tietysti, jos niin kuin teen jonkun ihan massiivisen mokan täällä tyyliin, sanon jotakin, mikä ihan ehdottomasti on niin kuin faktapohjaisesti väärin, niin saa toki korjata. Ja täällä on yleisökysymyksiä varten langaton mikki, että sitten jos tulee jotain kysyttävää lopuksi, niin mä pistän sen vaikka kiertämään. Ja tai sitten mä juoksutan vänkäriä. Ja tässä nyt on vielä lyhyesti tuo ohjelmakuvaus aiheesta, en ehkä rupea sitä resitoimaan. Kaikki varmaan muuten kuulee sinne taaksekin asti mun äänen. Mä en hirveän kova viitti puhua, koska on tällä hetkellä aika eeppisessä flunssassa. Että tosiaan, jos niinku kupsahdan tähän, niin jos niitä pinguhattuja löytyy joltakulta, niin arvostan suunnattomasti. Mä oon jakanut tämän luennon 6 osaan. Ja meillä on tosiaan varattu runsas tunti aikaa. Ja tosiaan toivon, että sitten niin lopuksi jää vielä vähän aikaa keskusteluun. Ja sitten jos seuraava ohjelma puskee päälle ja meidän pitää täältä äkkiä poistua, niin voitte sitten ihan vapaasti tulla nykimään hihasta tai lähettää sähköpostia myöhemmin, jos tulee hirvittävä tarve purkautua jostakin, että jos olette hirveästi joko eri mieltä mun kanssa tai haluatte muuten vaan antaa palautetta, niin sitä otan kyllä mielellään vastaan. Ja aloitetaan siis. Ja kerrotaan ihan lyhyesti vielä niin kuin se, että mistä tässä sarjassa on siis kysymys. Eli 24-osainen animesarja esitetty Japanissa viime vuonna kesä-talvikaudella. Ohjaus Kunihiko Ikuhara, hahmo suunnittelu ihana Lili Hoshino, Hashimoto Yukarin musiikki. Ja se, minkä takia tästä sarjastahan kohkattiin silloin 2011 kesällä aika paljon ennen kuin tämä tuli, ja se johtuu yksinkertaisesti Utenasta, koska Kunihiko Ikuhara tunnetaan lähinnä queerin ysäri shoujo manga Revolution, eli Revolutionary Girl Utenan TV- ja elokuvasovituksen ohjaajana. Ja kaikki yhtään pitempään animea katsoneet niin tietää, että Utenahan oli siis heti Evangelionin jälkeen parasta animea ikinä. Sitten tämän Mavaru Pingvinramin oletettiin olevan vastaavanlainen täysin tajunnan räjäyttävä ja uskomaton spektaakkeli, jonka jälkeen kaikki muu anime on täysin turhaa. Mutta siitä sitten nyt on tietysti vaikea sanoa yhtään mitään, koska ne sarjat esimerkiksi Utena ja Pingvinram on loppujen lopuksi hirveän erilaisia. Mutta varmaan teillä jokaisella on siitä ihan oma mielipide, niin kuin myös kaikilla muilla internetissäkin. Mutta ennen kuin vielä aloitetaan varsinainen meininki, niin varmistetaan, että onko täällä sellaisia ihmisiä, ketkä eivät ole nähneet Mavaru Pingvinramia. Käsi ylös.
Teitä on noin paljon. Mä oon todella pahoillani, koska mä aion spoilata tän sarjan niin kuin alusta loppuun, ympäri ämpäri ja edestä ja taakse. Niin kuin, että toivottavasti voitte elää tämän asian kanssa. Mä en aio sen enempää siitä pyytää anteeksi. Mutta koska kuitenkaan kaikki ei muista jokaista katsomansa animea minuutilleen, niin kerrotaan vielä aluksi hiukan että miten tämä sarja siis alkaa. Eli Shoma ja Kamba, Takakuran pikkusisko Himari, kuolee. Mutta sairaalan kappelissa tapahtuu ihme, ja Ikebukuron Sunshine Cityn akvaarion matkamuistokaupasta ostettu pingviinihattu kuvassa herättää hänet kuitenkin henkiin. Ja samalla tämä hattu muuttaa Himarin mystiseksi kristalliprinsessaksi, joka sitten käskee Shomaa ja Kampaa etsimään käsinsä vieläkin mystisemmän pingviinirummun, jotta Himari saa elää. Ja hatun mukaan tämä pingviinirumpu on Ringo Oginome-nimisen tytön hallussa, joten pojat ryhtyy sitten tietysti jäljittämään Ringoa ja mystistä pingurumpua kohtalokkain seurauksin, kuten klise kuuluu. Ja samoihin aikoihin takakurin ovelle myöskin ilmestyy tämmöinen pakastettu paketti, josta kuoriutuu 3 sinistä pingviiniä. Ja sitten vielä lyhyt kertaus keskeisistä henkilöistä. Tässä on siis Himari, Takakura, Kamba ja Shoma, Ringo Oginobe. Ja tämä on siis se tyttö, jolla on päiväkirja, johon on kirjoitettu hänen isosiskonsa Momokan kohtalo. Ja hän on myöskin stalkeri. Stalkkaa isosiskonsa lapsuuden ystävä Keiju Tabukia. Masako Natsume, mystinen yläluokan aksentilla puhuva tyttö, jolla on mystisiä ja selvittämättömiä kalavelkoja Kamban kanssa. Ja myös Masakolla on pingviiniseuralainen luo Esmeralda, mutta sen sijaan nämä takakurien pingviinithän on siis luovasti nimetty 1, 2 ja 3. Sitten tässä on Keiju Tabuki, Shoma ja Kamban luokan opettaja, ja tämä oli myöskin tämän Ringon isosiskon Momokan kanssa samalla luokalla, ja Ringo sitten stalkkaa häntä. Tokikago Yuri, Takarazuka-näyttelijä, seurustelee Tabukin kanssa. Ja... Sitä ei sanota ikinä, että se on Takarazuka-näyttelijä, mutta se aika voimakkaasti tulee ilmi siitä, että esimerkiksi hänen vastanäyttelijänsä, joka esittää miestä, niin sillä kuitenkin on tissit. Mutta... ja hän myöskin tunsi Momokan. Ja sitten International Man of Mystery, Watase Sanetoshi, jolla on 2 mustaa pupua tai pupupoikaa seuranaan, ja hän esiintyy ainakin lääkärinä ja kirjastonhoitajana. Ja sitten on Momoka Oginome, Ringon kuollut isosisko, joka tavataan ainoastaan takaumissa tämän sarjan aikana. Ja hän oli Jurin ja Tabukin hyvä ystävä ja joidenkin ihmisten mukaan erityisen merkittävä henkilö. Ja sitten seuraa tämän luonnon kuivakka ja akateeminen osuus. Eli arkikielessä symboli tarkoittaa esinettä tai merkkiä, joka viittaa johonkin toiseen asiaan tai käsitteeseen. Esimerkiksi nyt liikenne- ja tuotemerkit on tästä hyviä esimerkkejä. Ja klassisessa kirjallisuudessa ja kuvataiteessa taas niin kuin tavallisimpia symboleita on esimerkiksi niin kuin Raamatun kertomuksiin ja tapahtumiin viittaavat asiat tai esineet. Et esimerkiksi kyyhkynen symboloi pyhää henkeä, valkoiset liljat on Neitsyt Marian symboli, kärme symboloi paholaista, kuvassa ehkä näkyvä karitsa symboloi viattomuutta, etc. etc. Ja symboleiden merkitys voi myöskin vaihdella aikakausittain ja kulttuureittain. Eli esimerkiksi saksalaisessa keskiajan taiteessa omena merkitsee ihan eri asiaa kuin vaikkapa 1500-luvun kiinalaisessa taiteessa. Ja sitten kielitieteessä puolestaan symboleita on käsitelty hieman laajemmin, sillä käytännössä koko meidän kirjoitettu ja puhuttu kieli on täynnä merkkejä, jotka viittaa toisiin merkkeihin. Ja tämä on se lähtökohta, jota kutsutaan siis semiotiikaksi, mutta se on niin hieno sana, että mä en viitti sitä käyttää.
josta niin kuin minä perustan, johon minä perustan oman näkemykseni symboleissa tämän sarjan sisällä. Ja esimerkki nyt niin kuin tämmöistä kielitieteellisestä symbolista on esimerkiksi se, että kirjain A on äänteen A-symboli tai sana, sana K-A-R-H-U, eli karhu symboloi suomalaisen kulttuurin asiayhteydessä ruskea turkkista petoeläintä. No, entäs sitten nämä metaforat? Arkikielessä metaforat yleensä niin niitä pidetään lähinnä tämmöisenä kieltä koristelevina ilmaisuina. Siis suorakäännöshän on kielikuva. Esimerkiksi tämä niin kuin kliseinen ilma on kaunis kuin morsian, et cetera. Mutta jälleen kerran tiedemiehet ja naiset, jotka haluaa vääntää kaikki asiat tosi monimutkaisiksi, ovat sitä mieltä, että niin metafora on itse asiassa ilmaisu, tai että metaforasta on aina kyse, kun asiaa tai esinettä käsitellään antamalla sille toisen asian tai esineen ominaisuuksia. Et esimerkiksi fraasissa laiva kyntää merta, niin me käsitellään laivaa antamalla sille auran ominaisuuksia. Tai ihan samalla tavalla, jos puhutaan vaikkapa mausteisesta ruoasta, että no onpas tässä chilikastikkeessa kovasti potkua, niin silloin me annetaan tälle chilikastikkeelle ihmisen fyysisen liikkumisen ominaisuus. Ja symboli ja metafora on siis melko samankaltaisia käsitteitä, mutta niissä on myöskin pieni ja ratkaiseva ero. Ja se on se, että symboli useimmiten viittaa vain yhteen asiaan tai käsitteeseen kerrallaan. Mutta metafora sen sijaan kattaa laajempia asiakokonaisuuksia tai käsitteitä tai jopa niin kuin kokonaisia maailmankuvia. Ja niitä käytetään, niin kuin, metaforia käytetään yleensä esimerkiksi teorioissa hyvin paljon. Ja molemmat, sekä symboli ja metafora, on kielellisen vallankäytön muotoja. Koska silloin, kun me määritellään jotain asiaa jonkun tietyn symbolin tai metaforan kautta, niin samalla tietoisesti suljetaan pois kaikki muut mahdolliset metaforat tai symbolit, joita sen yhden asian määrittelemiseen voidaan käyttää. Ja se tarkoittaa sen, että tiettyjä metaforia ja symboleita käyttämällä yksinkertaisesti voidaan valita se, että miten tietystä asiasta ajatellaan. Ja juuri tämän piirteen takia metaforat ja symbolit on niin kiinnostavia, koska niiden avulla rakennetaan mielikuvia. Sekä animesarjoissa että ihan käytännössä missä tahansa kielellisen ilmaisun tuotteessa alkaen uutisista päättyen romaaneihin. No, mitä tällaisella akateemisella ylianalysoinnilla on sitten mitään tekemistä animen tai juuri Mamoru Pinguinramen kanssa? No ensinnäkin musta on henkilökohtaisesti hauskaa ja ylianalysoida ja teoretisoida asioista. Ja Mamoru Pinguinram on siihen todella oivallinen sarja, koska se on niin monitasoinen, että siitä sen sijaan, että puhuisin täällä esimerkiksi tämän 60 minuuttia, niin voisin jauhaa siitä vaikka koko viikon tauotta, jos vaan ääni kestäisi. Ja toiseksi, kuten toivottavasti tuutte tämän luennon aikana huomaamaan, niin Mamoru Pinguinram on oikeastaan paljon enemmän kuin kiva ja pikkasen omituinen animesarja. Sillä mä sitä mieltä, ja tästä voin syyttää yliopistoa, että jokainen viihdetuote kertoo jotain siitä kulttuurista ja yhteiskunnasta, josta se on lähtöisin. Ja Mamoru Pinguinram japanilaisena animesarjana kertoo todella paljon ja todella äänekkäästi japanilaisten yhteiskunnasta ja sen tietyistä ongelmakohdista. Ja sitten itse asiaan. Jos tämä kevyt johdanto ei nyt saanut teitä nukahtamaan ja lähtemään sinne cosplay-kisaan katsomaan, niin pitäkää penkeistä ja perukeista kiinni, koska tästä se nyt sitten varsinaisesti vasta lähtee. Ja edelliseen metaforan ja symbolin määrittelyyn vedota mä nimittäin kehtaan väittää, että Mamoru Pinguinram on sarjalla eräänlainen metafora, ja sen hahmot ja tapahtumapaikat on metaforan sisällä toimivia symboleita, jotka siis viittaa meidän arkitodellisuudessa oleviin vastineisiin. Ja kuten sarjassa hoetaan usein, niin kaikella, aivan kaikella, on merkityksensä.
ja se on yleensä joku aivan muu kuin se ilmiselvä merkitys. Ja tästä lähtökohdasta nyt sitten lähdetään purkamaan sarjaa pala palalta. Ja sarjan avaaminen on ehkä helpointa aloittaa sen hahmoista, koska hahmot kuljettaa juonta eteenpäin ja niiden kautta esitellään sarjan koko muu tarpeisto. Ajallinen ja paikallinen asiayhteys, maskotit, kaikki mahdollinen muu. Ja hyvissä sarjoissa hahmot myöskin kehittyy juonen edetessä. Ja tällä kehityksellä myöskin on sarjan kokonaismerkityksen kannalta usein tosi oleellinen painoarvo. Ja Mavaru Pinguindramissa yksikään hahmo ei ole sitä, miltä ne ensinnäkevältä vaikuttaa olevan. Jokaisella on yleensä huonot ja pimeät puolensa ja heikot hetkensä. Ja näiden puolien tutkiminen on ehkä helpointa aloittaa sarjan ehdottomasti rakastettavimmasta, tai ainakin yhdestä rakastettavimmasta hahmosta, eli Himarista. Sillä Himarihan on maailman suloisin tyttö, mutta toisaalta myöskin kuolemansairas, äitinsä hylkäämä ja ehkä pikkasen katkerakin nuori nainen. Ja tässä niin kuin tavallaan siinä roolissa, missä me Himari nähdään ensimmäisen kerran ja missä hän yleensä esiintyy, niin Himari edustaa hyvin tyypillistä tällaisen kiltin ja hoivaavan tytön arkkityyppiä. Himari kokkaa ja neuloo ja niin kuin on kaikin puolin söpö ja pehmeä ja mukava. Ja toruu isoveljään hyvän tahtoisesti vähän niin kuin äiti, jota hänellä ei koskaan ollut. Ja Himarin tulevaisuuden haave oli tulla idoliksi, eikä hänellä oikeastaan sen lisäksi ole ollut mitään, niin kuin sarjassa ei esitetä, että hänellä olisi niin kuin mitään sen suurempia urahaaveita. Esimerkiksi, että Himari on hyvin tyytyväinen tähän niin kuin kodin piiriin sidotussa, tämmöisessä niin kuin voisi sanoa jopa perinteisen japanilaisen naisen roolissa. Ja Himari on ehdottoman positiivinen hahmo, ja on tosi helppoa samastua siihen, kuinka Shoma ja Kamba palvoo Himaria ja haluaa uhrata kaiken hänen puolestaan, koska kuka siitä nyt ei tykkäisi. Sarjan edetessä Himarista kuitenkin paljastuu myöskin vähemmän kiiltokuvamaisia puolia. Se on kateellinen, mustasukkainen ja esimerkiksi jaksossa 19, kun Himari puhuu rakkaudesta Sanetoshin kanssa, niin hän kuulostaa lähes yhtä kaiken nähneeltä ja kokeneelta naiselta kuin Juri, joka todennäköisesti on nähnyt ja kokenut ja tehnytkin ties mitä. Ja Himarin toinen puoli ilmenee kaikkein voimakkaimmin tässä Princess of Crystal -moodissa, jota joidenkin mielestä niin kuin Princess of Crystalia pitäisi käsitellä ihan omana hahmonaan. Mutta mä itse olen kuitenkin sitä mieltä, että komenteleva ja rumia puhuva prinsessa edustaa ikään kuin sellaista puolta Himarissa, mitä hän ei ikinä tuo julki, eikä välttämättä ole myöskään tietoinen siitä, mutta se on kuitenkin jotain sellaista, mitä Himari kenties voisi pahimmillaan tai parhaimmillaan, ihan makutottumuksesta riippuen, mitä Himari voisi olla. Ja prinsessahan on siitä hauska, että sehän puhuu kuin Gyaru, se hengailee alasti ja muutenkin vähän tekee kaikenlaista mielenkiintoista silloin, kun veljen silmä välttää. Ja Himarin lailla yhtä voimakkaan kaksijakoinen hahmo on hänen isovelinsä Kamba. Ja sarjan alussa niin Kambahan on tämmöinen pikkutuhmuuksia heittelevä ja tyttöjen sydämiä särkevä paha poika, jolla ei ole mitään vaikeuksia teipata pingu numero ykkösen päähän kameraa ja pistää sitä kiertelemään tyttökouluun. Ja vaikuttaa niin kuin siltä, että Kamballa olisi jopa vähän hauskaa, kun se pingu sattuu menemään vähän hassuihin paikkoihin ja mitäpä jännää sieltä kamerasta sitten näkyykään. Mutta mitä pitemmälle tarina etenee, niin sitä aikuismaisemmaksi ja synkemmäksi Kamban hahmo muuttuu. Ja Kamba kokee olevansa koko maailmaa vastaan täysin yksin, eikä se kaihda mitään keinoja räivätässään tieltä ihmisiä, jotka hän kokee uhkaavansa jollakin tavalla Himaria tai sitä, että kun hän yrittää pelastaa Himarin ja ne ihmiset on se tiellä. Että sarjan loppupuolella niin Kamba niin kun käytännössä kylmäverisesti murhaa yhden joukko-osaston poliisa ja ihan vaan sen takia, että mut kun mun pitää pelastaa mun pikkusisko.
Ja tässä mielessä, ja siis Kambahan on niin kuin sellainen hahmo, että se kanavoi kaiken tämän aggressionsa ja turhautumisensa ulospäin, mutta on samalla myöskin hirveän velvollisuuden tuntoinen hahmo. Ja tässä mielessä Kamba sitten taas edustaa perinteistä japanilaista ja ehkä myöskin länsimaista miehen mallia. Miestä, jonka harteilla on koko perheen hyvinvointia, jonka tämän, niin kuin, joka ottaa tämän taakan kantaakseen sen enempiä kyselemättä, koska no, miehen on tehtävä, mitä miehen on tehtävä. Ja Shoma puolestaan sitten on huomattavasti Kambaa ja Himaria vähemmän ristiriitainen hahmo. Shoma on siis hirveän herkkä ja ärsyttävyyteen asti kiltti poika, joka ei missään tapauksessa halua aiheuttaa harmia kenellekään. Ja sen takia se sitten antautuu Ringon oikkuihin, että se makaa kiltisti tiedeluokan pöydällä, kun sen päälle istutetaan kuteva sammakko ja muuttaa Himarin kamat Tabukin talon alle, koska Himari haluaa päästä lähemmäs Ringo, anteeksi. Niin, Ringo, ei Himari. Kyllä, kiitos. Niin kuin Ringon oikkuihin, että niin muuttaa kiltisti Ringon tavarat Tabukin kellariin, ja koska ihan vain sillä, että sit se ehkä saa lainata sitä sen päiväkirjaa. Ja mutta toisaalta nimenomaan Shoman kiltteys tekee Shomasta hahmona erityisen. Koska toisin kuin Kamba, niin Shoma ei osaa olla kyyninen eikä kylmä, koska Shoma kykenee näkemään kaikki ihmiset yksilöinä, joiden tunteita ja tarpeita pitää kunnioittaa, joiden yli ei todellakaan noin vaan voida kävellä. Ja Shoman negatiivisuus tulee oikeastaan hänen voimattomuudestaan. Halustaan välttää ongelmia, niin Shomasta tulee usein tämmöinen passiivinen seuraaja, kun Kamba vetää koko showta ja vähän Ringo ja Himarikin siinä mukana, ja Shoma vaan istuu kiltisti pelkäjän paikalla. Ja Japanissa on siellä on hyvin pitkään soimattu nuorisoa siitä, että ne on passiivisia, turhan kilttejä, niillä ei ole selkärankaa. Ja tavallaan Shoma esiintyy tällaisena niin kuin ylitse käveltävänä vätyksenä, mutta vaan osittain. Ja Ringo sitten taas on ehdottomasti niin kuin Mavaro Pingvindramin koomisin hahmo, tai ainakin Ringosta vedetään eniten sitä huumoria. Ja Ringolla on oikeastaan tavallaan niin kuin kaksi isointa kompleksia, on se, että sen vanhemmat on eronneet, ja se, että sen isosisko on kuollut. Ja Ringo koettaa, ja Ringon mielestä ratkaisu tähän ongelmaan on se, että hän muuttuu ikään kuin omaksi isoksi siskokseen menemällä sänkyyn sen Tabukin kanssa ja saamalla sen lapsen. Ja Ringo on siis hyvin, hyvin pahasti sisältä rikkiä eksyksissä, mutta se on samalla myöskin tosi itsepäinen, päättäväinen ja sitä kautta myöskin ehkä vähän koominen, mutta myöskin aktiivinen ja voimakas hahmo. Ja Masako on Ringon tapaan, jos jatketaan näillä niin kuin tärähtäneillä naisilla, niin Masako on Ringon tapaan myöskin hyvin tärähtänyt tyttö, jolla on pakkomielle Kambaan. Ja sehän on sinällään jännää. Tässä sarjassa sitä ei niinku mitenkään selitetä, mutta siis niinku alkupuolella annetaan ymmärtää, että niinku Masako lähettelee Kamballe hääkakkuja ja kaikkea tällaista. Ja sitten niinku jossain vaiheessa paljastuu, että hei, et sehän onkin sen broidi. En tiedä teistä, mutta mun mielestä se on vähän jännää. Ja Masako on joutunut suojelemaan heiveröistä pikkuveliään Mariota muun muassa hullulta isoisältään. Ja sitten samalla niinku Masakosta on tullut hirveän kylmä ja laskelmoima hahmo, tietyllä tavalla niin kuin naisvastine Kamballe. Mutta samalla sitten ankara Masako on myöskin hirveä hoopohahmo. Ainakin jos niin kuin katsoja naurattaa se, kuinka se niin kuin ymmärtää väärin tai käyttää väärin tietynlaisia sananlaskuja. Ja sitten se, että kuinka niin kuin massiivisen obsessoitunut se on Kambasta. Ja Juri ja Tabuki, mä esittelen heidät tässä nyt yhdessä, koska ne on mun mielestä siinä mielessä samankaltaisia hahmoja, että ne on aikuisia ja päältäpäin hirveän menestyviä ja kaiken puolin niin kuin normaaleita ihmisiä, mutta he on myöskin samalla todella voimakkaasti jumissa omissa lapsuuden traumoissaan. Molemmilla on niin kuin massiivisia ongelmia vanhempiensa kanssa ja sitten toisaalta niin kuin heiltä molemmilta on riistetty heille tärkeä ihminen eli Momoka. Ja siitä Momokan, tavallaan siitä, että Momoka on kuollut, on tullut heille molemmille tavallaan ainoa syy elää. Et heidän täytyy jotenkin niin kuin pystyä
kostamaan tai jollakin tavalla niin kuin palauttamaan tämän Momokan kuolema. Ja Momoka ja Sanetoshi taas, hekin on tässä yhdessä sen takia, että ne tavallaan edustaa tuota niin kuin saman asian kahta eri puolta. Et molemmillahan on, tässä sarjassa annetaan ymmärtää, että Momokalla on päiväkirja, jossa on loitsu kohtalon vaihtamiseen. Vaihtamiseen siinä mielessä, että vaihdetaan, niin kuin junia vaihdetaan. Ja ilmeisesti Sanetoshin maagisista voimistahan nyt ei niin kuin hirveästi puhu tuossa sarjassa, mutta sillä ilmeisesti on niin kuin kyky nähdä tai kokea asiat jollakin tasolla samalla tavalla. Mutta se, niin kuin näiden kahden hahmon voimakkain ero on siinä, että miten he niin kuin katsoo maailmaa, miten he näkee ihmiset. Et Momoka haluaa ylläpitää, suojella elämää, tehdä ehjäksi, ja sen sijaan niin kuin Sanetoshi haluaa kostaa kaikki maailman vääryydet kaikille maailman ihmisille, koska häntä on joskus vähätelty. Ja miten näitä hahmoja sitten voisi käsitellä symboleina ja metaforina? Niin tässä sarjassahan puhutaan tosi paljon perheestä ja perheen merkityksestä. Ringo yrittää kaikin keinoin saada perheensä taas yhteen, samoin Masako. Ja Kamba ja Shouma taas yrittää kaikin puolin niin kuin himarin pelastamalla pitää oman pienen perheensä kasassa. Ja sitten taas Juri, Tabuki ja Himari tulee perheistä, joissa lapset on nähty vain esineinä, joita on arvotettu ja käytetty ja hylätty aikuisten oikkujen mukaan. Ja tietyllä tavalla nämä hahmojen moniongelmaiset perhesuhteet toimii metaforana Japanissa jo pitkään velloneille keskustelulle ja huolelle japanilaisten perheiden ja nuorten ongelmista. Ja Japanissahan on siis kannettu huolta perheen rappiosta jo 60-luvulta asti, eli suunnilleen siitä saakka, kun semmoiset länsimaiset hapatukset, niin kuin nuorisokulttuuri ja feminismi, rantautui saarelle. Ja avioerothan on yleistynyt Japanissa huomattavasti hitaammin kuin länsimaissa, ja ne on edelleen siellä tabu, samalla tavalla kuin perheväkivalta. Ja nuorten pahoinvoinnista ja perheiden pahoinvoinnista on syytetty, milloin länsimaisen kulttuurin hapatusta, popkulttuurin turmelevuutta, moraalisen selkärangan puutetta, milloin sitten taas huonoja isiä, jotka on koko ajan töissä, tai lasten koulumenestykseen pakkomielteisesti suhtautuvia kotiäitejä, tai sitten vaihtoehtoisesti feminismin aivopesemiä huonoja naisia, jotka haluaa sekä saada lapsia että käydä töissä. Ja kaikesta tästä puheesta huolimatta, Japanin yhteiskunta on edelleen rakennettu aika pitkälti tämmöisen miehen elättämän ydinperheen idean varaan. Ja tästä kertoo jo se, että maan väestörekisterijärjestelmä on edelleen perustuu ien, eli ruokakunnan käsitteeseen, jonka johtaja on talon vanhin mies. Ja siltä kannalta, jos katsoo, niin Kambaahan on lapsista vanhempana myöskin kasvatettu koko hänen ikänsä tähän niin kuin talon miehen rooliin. Ja sitten jos jatketaan hahmoista paikkoihin, koska hahmojen lisäksi missä tahansa fiktiossa tai faktatuotteessa on olennaista ympäristö, jossa tarina kerrotaan. Ja ympäristöllä on oma roolinsa tarinankerronnassa, sen perusteella luodaan hahmojen toiminnan, asiayhteys, tilanteen tunnelma. Ja myös ympäristöä voidaan tulkita metaforisesti tai symbolisesti. Ja erityisen mielenkiintoista se on animessa, koska animaatiossa kaikki mikä on ihmisen kuviteltavissa on mahdollista. Fyysinen todellisuus, että tavallaan kaikki mikä on piirrettävissä tai tietokoneella animoitavissa voidaan toteuttaa. Että niin kuin fyysinen arkitodellisuus ei hidasta siinä mielessä ympäristön kuvausta. Ja animessa ympäristö on kiinnostava myöskin sen takia, että saman tapaan kuin mangassa se voi olla hyvin viitteellinen, kuten esimerkiksi näissä Mavaru Penguin Dramin illuusiojaksojen, näiden Survival Strategy-jaksojen aikana, sehän on täysin niin kuin, abstrakti se ympäristö. Tai sitten myöskin tässä sarjassa on paljon takaumia, joissa se ympäristö voi myöskin olla niin kuin hyvin viitteellinen. Ja Mavaru Penguin Dramissa on oikeastaan kolmen tyyppisiä tiloja, joissa hahmot toimii. Ollaan joko jonkun kotona,
julkisessa tilassa tai metrossa. Ja aloitetaan kodeista, koska sieltä tarinakin alkaa. Takakuran sateenkaaren värisen pikkuhökkelin iloisen värisestä olohuoneesta. Ja tässä sarjassa nähdään tosiaan hyvin monenlaisia koteja. Et on tämä Himarin Showman ja Kamban hökkeli, jossa on kaikki pikkasen ehkä vähän rempallaan, mutta siellä on silti ihan kiva meininki. Ja sitten on keskiverto- ja japanilaisten kerrostaloasuntoja, joissa Ringo ja Tabuki asuu. Ja sitten on Jurin ja tässä on Masakon vaatimaton pieni mökki. Ja sitten on tietysti Ringo, joka asuu Tabukin talon alla. Ja kuten... Mennään taaksepäin. Ja kuten perheillä, niin myöskin kodeilla on tässä sarjassa iso merkitys. Että takakurien koti on pieni, täynnä sekalaista tavaraa, mutta siellä on aina kirkkaan lämmin valo, iloisia värejä, tunnelma on kotoisa ja ehkä vähän nukkavieru, mutta silti ne ihmiset, jotka siinä talossa asuu, niin ne nauttii siitä tilasta. Ringo ja Tabukin kodit puolestaan on aika mitään sanomattomia ja hiukan steriilejä. Et esimerkiksi Ringon huonetta lukuun ottamatta sen asunnossa ei juurikaan näy mitään persoonallisia tavaroita tai muutakaan yksinöllistä. Ja Tabukin poikamiesboksi sitten taas on, siellä kaikki näyttää hyvin väliaikaiselta, että siellä on jotakin lintujulisteita pistetty teipillä pikkasen seinille jonnekin ja näin. Ja sekä Jurin että Masakon kodeissa siis on paljon tilaa, joka on ylellisyyttä Japanissa jo sinänsä. Et esimerkiksi Suur-Tokion alueella niin kun 4 hengen soluhuoneessa sen yhden huoneen vuokrasta 550 euroa on vielä tosi halva. Mut siitä huolimatta, että nämä asunnot on avaria, niin ne kuvataan pimeinä kolkkoina. Niissä asuvat ihmiset ei välttämättä ole niin iloisia. Ja jos konit heijastelee hahmojen taustaa, luonnetta ja sosiaalista taloudellista tilannetta, niin julkista tilaa voidaan samalla ajatusketjulla tulkita toimivan jonkinlaisena ympäröivän yhteiskunnan kuvauksena. Ja sehän ei ole animessa ja mangassa mitään uutta, että väkijoukkoa kuvataan hyvin viitteellisesti niin kuin tässä kuvassa. Että tätä on käytetty siis jo niin kuin Ikuharan edellisessä sarjassa Utenassa, Asumanga Daioissa ja sitten uudemmista sarjoista, esimerkiksi Nichijoussahan tätä on tosi paljon. Se on taloudellista, halpaa ja kivaa, mutta se on myöskin hyvin vahva tehokeino, kun halutaan kuvata anonyymiä massaa, jollaisena esimerkiksi Tokio arkitodellisuudessakin välillä näyttäytyy. Ja tällaista massojen tyranniaa käytetään sarjassa hyväksi muutenkin. Et julkiset tilat on suuria, autioita, persoonattomia, jatkuvasti toistuvien geometristen kuvioiden massoja tai vaihtoehtoisesti synkästi valaistuja ja unohdetun oloisia. Ja tätä tilantuntua käytetään taitavasti hyväksi tässä sarjassa. Otoskoot on tosi isoja. Et esimerkiksi täällä niin Himari näkyy tuolla niin kuin oikein yläkulman tienoilla. Et nämä otoskoot on todella isoja, korostaa toisaalta sitä tilan suuruutta, yksilön pienuutta. Ja esimerkiksi tämä Himarin sairaala muuttuu Kamban painajaisjaksossa tällaiseksi kuviohelvetiksi. Ja realistisempia tiloja taas kuvaa sitten takaumissa esiintyvä tämä Showman ja Himarin entinen asuinkompleksi. Ja tämän tyyppisiä kerrostalohelvettejä on Tokion kaikki lähiöt ihan täynnä. Ja sitten on tämä rakennustyömaa, jonne Tabuki kaappaa Himarin ja Ringon. Ja ehkä kaikkein räikein esimerkki tällaista persoonattomasta, suuresta ja vihamielistä tilasta tässä sarjassa on niin sanottu lapsibroileri, jossa ei-toivotut lapset muserretaan joko kirjaimellisesti tai kuvannollisesti pieniksi muruiksi. Ja tämä on tämän sarjan ilmiselvästi yksi niin kuin isoimmista yhteiskuntakriittisistä elementeistä. Ja mä voisin puhua pelkästään tästä lapsibroilerista jo tunnin, mutta koska mä oon nyt jo jauhannut täällä puoli tuntia, niin on ehkä aika siirtyä eteenpäin. Ja omanlaisensa julkisen tilan tässä sarjassa muodostaa Tokion metro, tosin sitä sanotaan Tokio Sky-metroksi.
Ja tota, niin se tulee siis tämä metro ja niin kun nimenomaan yksi metrolinja tulee tämän sarjan myötä hyvin tutuksi. Näitä metron portteja ja asemien kylttejä käytetään sarjassa kuvaamaan siirtymiä paikasta toiseen ja loppuhuipennushan tapahtuu kokonaan metron sisällä. Ja kaikki tämän sarjan tapahtumapaikat jaksojen 14 ja 15 onsenia lukuun ottamatta on Tokion vanhimman metrolinjan eli Marunouchin varrella. Eli se näkyy tuossa kartassa. Jos siitä nyt mitään selvää saatte, niin tota, se on tuo kirkkaanpunainen linja, mihin mä oon merkannut niin kuin noilla neliöillä ne paikat, missä tässä sarjassa käydään toistuvasti. Ikebukuro on tuolla ylhäällä, Ongikubo, jossa Shouma, Kamba ja Himari ja myöskin Tabuki asuu, niin on siellä. Ja niin edelleen. Ja tällä metrolla on aivan omalaisensa merkitys myöskin koko sarjan kannalta nimenomaan sen metaforisessa merkityksessä tai symbolisessa merkityksessä. Ja sen avaaminen alkaa ehkä parhaiten kiinnittämällä huomiota tähän lukuun. Nimittäin 23.1995 Aum Shinrikyo-niminen lahko, eli korkein totuus, teki sariinikaasuiskun Tokion metroon pahimpaa aamuruuhka-aikaan. Ja lahkon jäsenet jätti myrkkykaasua Hibion, Chiodon ja Marunouchin linjoilla kulkeviin juniin hieman ennen kello 8 aamulla. 13 ihmistä kuoli, 10 vammautui pysyvästi ja 1000 kärsii kaasun ja hyökkäyksen aiheuttamista ruumiillisista ja henkisistä vammoista edelleen, joko suoraan tai välillisesti. Aum Shinrikyo on tämmöinen joogakoulusta alkanut lahko, joka usko siihen, että maailmanloppu on tulossa ja että maailma tulisi, tämmöinen mädännäinen, korruptoitunut maailma tulisi puhdistaa pahasta karmasta ja siitä ja tätä pahaa karmaa liikaa keränneistä ihmisistä. Ja tämä lahko herätti paljon kohua Japanissa jo ennen tätä kaasuiskua muun muassa sillä, että sen jäseniin kuului paljon huippuälykkäitä, hyvin koulutettuja, menestyviä japanilaisia, jotka hylkäs kaiken, perheensä, omaisuutensa, ammattinsa, niin sanottujen korkeiden päämäärien, eli tämän lahkon takia. Ja monia lahkolaisia yhdisti kokemus siitä, että maailma ja japanilainen yhteiskunta on turmeltuneita jatkuvan materialistisen hyvän tavoittelussa. He koki yhteiskunnan epäreiluna ja armottomana, mutta samalla pitivät itseään jonkinlaisina valittuina pelastajina. Ja jotkin lahkon jäsenet etsiytyivät lahkon pariin sillä, että tämä guru Shoko Asahara, tuo parrakasmies tuolla, väitti kykenevänsä antamaan ihmiselle supervoimia. Ja tätä gurua luonnehdittiin myöskin mieheksi, joka hyvin Sanetoshin tapaan osasi kertoa opetuslapsille juuri sen, mitä he milloinkin halusivat kuulla. No miten tämä sitten liittyy yhtään mihinkään? No ainakin niille, ketkä on lukenut animelehden Mavaru Pinguindrama-artikkelin, niin tämä vastaus on aika ilmiselvä, joskin mä olen Petterin kanssa muutamasta asiasta vähän eri mieltä. Mutta sarjassa siis rakennetaan koko ajan viitteitä siitä, että mihin tämä Kamban ja Shouman vanhempien salaseura ja sen tekemä terrorismi-isku viittaa arkitodellisuudessa. Ja ilmiselvimmät rinnastukset tehdään jaksossa 12, kun Shouma kertoo Ringolle, että Momokan kuolema onkin itse asiassa hänen vanhempiensa syytä. Ja takaumassa käydään läpi yksittäisten iskujen tekopaikat. Kamiachon asema, Chioda, ei kun tuo on itse asiassa tämä on Hibia-linjan ja Marunouchin pysäkki. Kamiacho lähellä Tokyo Toweria, Shinjukun asema, Ginza ja Kasumigaseki, jossa nämä kaikki kolme linjaa risteää. Ja nämä samojen asemien kautta kulki myöskin Aumin sariinipaketti junat.
Ja myöskin pingurummun terroristit toimii hyvin samalla tavalla kuin Aum. Eli ovat liikkeellä kahden pareissa valkoisella pakettiautolla ja tekijä jättää Sarinin tai mustan nallekarhurobotin junaan ja poistuu itse paikalta. Mutta minkä helvetin takia pitäisi tehdä anime-metafora Aum Shinrikyon terrori-iskusta ja sen tekijöiden lapsista, varsinkin kun sarjan oletettu kohdeyleisö tuskin itse muistaa tapauksesta juuri mitään. Kuinka moni teistä on muuten syntynyt ennen vuotta 1995? Suurin osa. Muistaaks kukaan tätä juttua? Muutama. Mä olin itse silloin 8, kun tää homma tapahtui. Ja niin kun, muistan niin kun lähinnä uutisista sen, että aijaa, toki jos jotakin junia savuaa, no ihan sama. Mutta Japanissa tämä Aumin tapaus kuohuttaa aika ajoin edelleen. Viime vuonna onnettomuudesta tuli kuluneeksi tasan 16 vuotta, ja yksi lahkon jäsen on edelleen teillä tietämättömillä. Itse asiassa yksi tyyppi, joka oli karkuteilla sen 17-16 vuotta, niin pidätettiin niin kuin tämän kuun alussa Tokiossa yleisövihjeen perusteella. Ja Asahara, tämä guru, on tuomittu kuolemaan näistä iskuista, mutta tuomiota ei ole vieläkään pantu täytäntöön. Ja samaan aikaan tämän hyökkäyksen ja lahkon muiden toimien uhreiksi joutuneet ihmiset edelleen vaatii korvauksia kärsimyksistään. Ja toisaalta sitten entisiä lahkolaisia ja heidän perheitään syrjitään, jos tämä tausta tulee mitenkään ilmi, puhumattakaan sitten niistä niin kuin mahdollisesti edelleen tähän lahkoon kuuluvista ihmisistä, joilla ei suoranaisesti ole mitään tekemistä tämän iskun kanssa. Eli siis asia on Japanissa kaikkea muuta kuin loppuun käsitelty. Ja lisäksi joitakin ihmisiä siellä huolestuttaa se, että Aum on ilmeisesti kokenut jonkinlaista uutta tulemista, ja sen jäsenmäärä on viime aikoina kasvanut. Poissuljettu ei ole myöskään se mahdollisuus, että joku toinen ryhmittymä keksisi tehdä jotain vastaavaa. Ja Sarin hyökkäyksen syitä on pohdittu monen monituisen kirjan verran, ja tämän tavanomaisten huonojen äitien ja isien ja videopelien syyttämisen lisäksi, kuulostaa jotenkin kummasti tutulta tämä keskustelu, vaadittiin uudistuksia japanilaiseen koulujärjestelmään ja muihin yhteiskunnallisiin instituutioihin. 16 vuotta myöhemmin ainoa silmiinpistävä muutos tämmöisen niin sanotun anti-Aum-lain lisäksi on se, että Tokiossa ei ole metroasemilla eikä kaduilla roskiksia, koska joku voisi laittaa sinne pommin. Ja mun mielestä Mamoru Pinguindrum on animena yritys avata yhtäältä sitä, että minkä takia joku ryhtyisi terrorismin kaltaisiin äärimmäisiin tekoihin, ja toisaalta sitä, että miten moiset teot voitaisiin estää tai miten niiden perinnön kanssa voitaisiin elää. Ja tätä asiaa on syytä pohtia Momokan, Sanetoshin, Tabukin, Kanban, Shouman ja Himarin ja Ringon avulla. Ja Sanetoshi, Tabuki ja Kanba edustaa sitä ensimmäistä kysymystä. Miten kukaan suhteellisen täysjärkinen ihminen koskaan voisi kuvitellakaan ryhtyvänsä tuollaisiin toimiin? Ne on kaikki hyvin vihaisia, katkeria ja epätoivoisia, sillä heitä on kohdeltu kaltoin, vähätelty. Ja näillä kaikilla kolmella hahmolla on tosi voimakas tarve osoittaa kykenevänsä johonkin. Ja se tekee heistä myöskin helposti manipuloitavia. Ja Kanban tapauksessa Sanetoshi osaa käyttää tätä hyvin taitavasti hyväkseen. Ja näitä kaikkia kolmea hahmoa yhdistää myöskin se, että he haluaa uskoa olevansa yksin oikeassa ja haluaa uskoa siihen, että he tekee oikein. Ja he haluaa myöskin uskoa siihen, että tarkoitus pyhittää keinot. Ja Sanetoshi on ehkä siinä mielessä, että koska Sanetoshin taustoistahan tässä nyt ei sanota yhtään mitään, niin Sanetoshi toimii oikeastaan tämän oman erityisyyden tunteensa vallassa, kun taas sitten Kanba ja Tabuki menee äärimmäisyyksiin samasta syystä. Heille on tärkeää oikaista heille rakkaan ihmisen kokema vääryys. Ja Momoka ja Ringo ja Himari ja Shouma puolestaan on ratkaisun avaimet. Momokasta ja Ringosta ei tee mitenkään erityisesti tilanteen ratkaisijoita se, että heillä on käytössään tämä taika maaginen päiväkirja ja sen loitsu, vaan se, kuinka he suhtautuu ihmisiin heidän ympärillään. Ja
Sama pätee myöskin Himarin ja Shomaan. Pingurumun etsintä on aika pientä verrattuna siihen, että nämä kaksi hahmoa kykenee ymmärtämään, antamaan anteeksi ja hyväksymään ihmiset sellaisena kuin he on. Tabuki, Jyri ja Himari pelastu sieltä lapsibroilerista sen takia, että Momoka ja Shoma herätti heidän oman arvon tuntonsa. Ja Sanetoshin suunnitelma epäonnistui, koska Ringo ei kantanut kaunaa. Ja sen lisäksi, että Mamoru Pinguindrum on sarjana metafora terrorismista, sen juurista ja jäljistä, puhuu se symbolitasolla tosi voimakkaasti kaikkien ihmisten paremman kohtelun puolesta, johon äskeisen perusteella myös sarjan metaforinen taso liittyy. Ja sen takia palataanpa vielä hetkeksi takaisin näihin symboleihin. Ja kaikkein voimakkaimmin tässä sarjassa on esillä kaksi symbolia, omena ja lasinsirpaleet. Ja tämä omenahan on kaikille jo uskonnon tunneilta tuttu kristillinen symboli, ja sen kristillisellä taustalla leikitellään sarjassa paljon. Mutta lisäksi aasialaisessa perinteessä omena symboloi elämää ja se on jatkumista, mihin tuo punainen väri viittaa hyvin voimakkaasti. Punainen on kiinalaisessa ja japanilaisessa perinteessä nimenomaan menestyksen, onnen, hedelmällisyyden, elämän jatkumisen väri. Ja lasinsirpaleet puolestaan sen lisäksi, että ne on tosi emoja ja dramaattisia, niin ne tietyllä tavalla kuvastaa persoonallisuutta ja minuutta. Se jauhetaan palasiksi yhteiskunnan ja lapsibroilerin hampaissa. Ja sarjan viimeisessä jaksossa nämä kaksi symbolia yhdistyy mun mielestä hirveän kauniisti. Kampa murenee hitaasti lasinsirpaleeksi, mutta sitä ei haittaa, koska se on kuvainnollisesti saanut Kampalta, Shomalta takaisin omenan puolikkaan, jolla se kerran pelasti sen hengen. Ja tässä vaiheessa, niin kun, jos ette ole vielä sitä tajunnut, niin Ringohan on siis japania ja tarkoittaa omenaa. Ja kun Ringolla on hallussaan tämä loitsu, joka viimeistelee kaiken, se rikkoo sen kohtalon ketjun. Ja mutta samalla sitten, kun se loitsuhan muuttaa maailmaa sillä tavalla, että kaikki se, mitä on ennen tätä kohtalon vaihtoa ollut, niin häviää, maisema muuttuu. Ja sen takia myöskin Shoman ja Kampanun jäätävän jälkeen, koska he edustaa vanhempiensa lapsena jotain sellaista, mitä siinä muuttuneessa todellisuudessa ei voi olla olemassa. Mutta sehän ei Kampaa ja Shomaa haittaa, koska se on annettu heille anteeksi. Ei mitään niin kuin Jeesus-symboliikkaa tässä, eikä silleen niin kuin muutenkaan. Ja niin naivia kuin se onkin, niin ehkä Mamoru Pinguindrumin niin kuin kaikkein olennaisin viesti kuullaan tämän sarjan loppupuolella tämän syvästi katkeroituneen Tabukin suusta. Ja Tabukihan sanoi jossain vaiheessa, että nyt mä sen tajusin, että onnellisen, siihen, että ihminen voi olla onnellinen, niin siihen riittää se, että sitä ihmistä on joskus rakastettu juuri sellaisena kuin se itse on. Ja mä en tiedä, pystytäänkö tällä niin kuin hippihyveellä ehkäisemään terrorismi-iskuja tai itsemurhapommituksia tai kouluampumisia, mutta se voisi olla sille tosi kiva alku. Ja kiitos oikein ihanaa desukone teille kaikille. Rakastakaa toisianne.